Krots, Venemies ja Varonen. Murtonen pääsee vielä laukomaan ja pikkusen yllättää kyllä tämä laukaus. Siirin ohi ja syöttö karkaa. Ramos. Paha syöttö sinne ukolle pelaajien keskelle. Ja Savolainen katkaisee ja iskee IFK:lle tilanteeksi 1-2. Katkaisee. Murtonen. Rots. Sinisalo ja Ottelo 2-2. Nykkylän nukahtaa IFK puolustan taakse. Sinisalo, saako jatkettua? Pääsee kääntymään, mutta ei jatkettua. Nyt puolestaan saa ja nyt on Peppi Varasella paikka. Hyvät naiset ja herrat, Peppi Varonen. Tämä Ramosin syöttö ukolle ja ukko tikkaa sieltä tilanteeksi 4-2. Rantala. IFK on hyökkäyksestä, mutta Murtonen katkaisee tämän ja jaksaa juosta ohi. IFK on vastaan tulevan puolustajan Rantalan ja Cecilia.